Joo. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Sen verran tihuttanut tuota lunta ja koko ajan tihuttaakin, että se antaa valoa. Kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Joo. Kyllä. Joo. Olipas melkoinen savotta, kun minä eilen, kun minä jo, ei, toisessa päivänä aloitin jo, kun piti vaihtaa tuo profiilikuva. Kyllä meinas mennä hermot, herranen aika. Vaikka minä kirjaudun Microsoft-tilille ja siellä muutin kuvan, tuon saman älävänän laitan siihen, niin toimihan se. Mutta sitten kun meni muita palveluita kokeilemaan, niin ei se sama karvaturri on siellä, kun minä en tykännyt siitä ennen, niin piti alkaa poistamaan sitä. Kyllä minä veivasin sitten, kun noita tilejä useampi, niin ei niissä vaihtunut se kuva. Ei sitten, ei millään. Joo. Niin sitten älyväläs tuli, että herranen aika, mä menen nyt ukko sille Google-tilille ja muuta se kuva sieltä. Minä menin käskystä. Joo. Piti käskyttää itseänsä vähän sen. Joo. Joo, -2 pykälää on 0-alapuolella. Joo, siellä Google-tilillä minä sen sitten katoin yhtä kohtaa, että vaihda kuvaa. Minä paukautin hiirellä siihen ja kas vain. Se totteli minun käskyttämistä. Nyt on se sama animaatiokuva kaikissa. Minä olen katsonut, että se on semmoinen neutraali kuva, että joo, kyllä sillä oli mokovassa juttussa nyt. On siinä, oli siinä joo. Mitä siinä on? 5.24. Lopetti se lopulta viimein tuokin päkätys sitten, joo. Niin siinä mielessä nyt on sitten kaikki taas ok. Illalla rupesin sammuttamaan konetta, niin eikö sieltä jo sitten suuren järven takkoa laittaneet kumulatiivisen päivityksen Frameworkin. Joo. Se meni aika nopeasti. Nyt täytyy lohikeittoa syödä ämpärillinen ja sitten vanilimpun silippusin tuossa jo aamun hämärissä, ettei kukaan nähnyt. Ja sitten penekoolia, eli petrolirasvaa. Joo. Sitten kun syönyt ja tiskannut, niin sitten mentävä tuonne salin puolelle ja siellä päivitettävä se kone sitten kanssa. Rameworkki. Joo. Ai voi sentään. Oi, oi. Jotenkin täällä vetää pirusti täällä minun kämpässä. Ei ole ennen vetänyt. Onkohan tämäkin jonkun ulkomaan
agenttien järjestämä tämä viileys. Kyllä. Onko se 524? On se varmaan, se on se, joo. Pistetään siitä sitten poikki. Ei muuta kuin päivän jatkoja vaan kansalaiset. Pesta tittade på finska. Joo, heippa.